Haukun herkut, helpot ja terveelliset lihanamit palkitsemiseen ja herkutteluun. Tämän kirjan reseptit on helppoja ja ne ei sisällä mitään viljaa tai turhia lisäaineita. Kirjassa on myös ohjeet allergiselle koiralle terveellisen synttärikakun tekemiseen ja siellä on myös tilaa omille muistiinpanoille. Sä löydät kirjan kirjakaupoista ihan perinteisenä selattavana kirjana ja myös e-kirjana namittua lihaisa ja nautinnollisen herkkuhetken kaikille koirille, rodusta ja iästä riippumatta. Kirja on myös arvostettu lahja. Jokaisen koiran kirja kirjahyllyyn